Tervetuloa Vesijärvelle. Kelluvien jikien testi videosaakassa 2/3. Eli tänään olisi tarkoitus kaloille tarjota näitä kelluvia jikejä. Jikeenähän on ne samat tutut, mitkä viime kerrallakin viime videossa siellä Päijänteen rannalla. Eli daivaa, molikkia, Chetmania, no kaikki. Rapalan ei ollut se kelluva, mutta sitäkin voidaan uittaa. Ja sitten oli se kopsteri. Sepolla on kovat oletukset siitä kopsterista, niin tänään nähdään, miten se toimii. Ei muuta kuin tervetuloa videolle mukaan. Haavi on jumissa. Ahven. Aika nätti ahven. Otetaan se sieltä. Eikö sitä pitää tähän näin? Aika nätti ahven. Tämmönen niinku kauden avaus ahven. On. Ulkopuolet kiinni, että se on vähän ampunut ohi, mutta... Pikkasen ampunut ohi, mutta... Sepon avausahven. Valkoinen daiva. Erje päällä. Valkoinen daiva erje päällä. 7 rammaa. Ota siitä mittani. Strategiset mitat, 34. 3-4. 3-4. Onnea avauskalasta. Joo. No niin. Nousu Lahtisellekin ensimmäinen. Mikä tää on, kun tää hyppii ja sätkii näin? Tää on hauki. Pakko olla hauki. Mennä tänne, se ei, kun kuha se oli. Kuha se oli. Miten tuo? Ei ikinä ole kyllä kuha sätkinyt tolle. Kiitos. Ja hei, kato, heti irti haavis. On se kyllä. Kelluvien jikien testi. Missä se kamera menee? Tuolla. Noniin. Se oli. Elikkä se oli heti irti haavissa. Elikkä muistakaa vetää vastaveto urakalla. Ja haavista löytyy daivan 3,2 tuumanen minnow 7 rammon päällä. Noni. Heti kun pysäytin ton ei tarvi. Tää tulee täältä näin vauhikkaasti. Elikkä kuha ja siellä on tätä daivan 3,2 minnow oilvassi erje päällä. Elikkä nyt mä uitin silleen, että mä pommotin hiljalleen tuolla pohjassa. Ja sitten kun se tuli tosi lähelle venettä, niin mä jätin sen vähäksi aikaa paikalleen. Niin se varmaan vähän pyrstö heilui ja saman tien oli kuha kiinni.
Kyllä tää daiva on kyllä kova sana. Mukava tämmönen kössikenguru. Kato kun jumppaa. Jumppaa kuin hauki. No niin, jumppaa. Vähän pelottava paljon. Mutta niin, mullakin jumppassa yksi kuha tolleen. Tää ei iskenu ollenkaan. Kuha se on. Jumppaava kuha. Vittu jumppa samalla tavalla kuin... Anteeksi kiroilin. Niin samalla tavalla kuin... Hauki. Ihan. Ja eikä iskenu ollenkaan. Joo, se imas sen ja... Niin. No niin. Ja peukkua. Katsotaas mitä siellä on suussa. Se on kopsteri. Olisiko kopsteri? Elikkä viime videoltakin tuttu kopsteri. Katsotaas sieltä pönöjä. Sitten pönöjä. No on kyllä kopsteri kyllä. Joo. On meinaa kopsteri nielastu oikein hienosti. Se on siellä kokonaan. Se on siellä. Eikä tää oli se lyhyempi malli, eikö se ollut? Tossa se on. Se on leukaluusta läpi tossa. Tää oli se 7,5. Elikkä lyhyempi siitä viime videolta. Viime videolta niin se lyhyempi malli. Se olisi vaan koukusta kiinni. Tossa. Nyt mä näen sen koukun. Elikkä siis 7,5 senttinen värikoodia tai nimeä ei kyllä en sano väristä. En kyllä osaa sanoa kukaan, mutta tää oli myös siinä, vaikka tää ei ole kelluva, mutta tää oli tää meidän kuha tämän kauden tuleva kuhasuosikki ehkä. No kyllä se, on se. Kyllä se nähdit se, ehkä ei. On se suosikki. Katsotaas minkä näköinen se. Se rupeaa hyppimään. Onhan se jo lähenelee 4.8. Vielä pikkupönö ja se on siihen. Pönö ja se on siihen. Savage Gear Gobster. Ei ole helppo. Koittaa. Noin. Se on siihen. Kiitos Ahdille. Kyllä. Kaikki kalat on kuitenkin tullut just siltä. Oli kyllä huono tärppi. Tää ei ole edes kuha. Tai jos tää on kuha, niin tää on pieni. Tää on todella pieni. Tää ei ole niinku... Olisiko se ahve? Ei, kyllä se pikku kössi on. Oli kyllä huono tärppi. Semmonen. No. Semmonen kuha. Alamittainen. Ja jikinä oli pyöreillä päällä. Daivan 3.2. Minnow. Väriä nyt muista, mutta... Ja tuli semmosella niin kuin 3 kelausta ja tauko ja 3 kelaustauko. Ihan kelauitolla. Ei mitään nypyttelyä eikä hypyttelyä. 12 ramman pää. Heitin tonne myötä tuuleen ja... Nyt on se huiskapötkö ja... Nyt mä rupeen sitä... Ihan hiljalleen pompottelemaan ja kelailee. Välillä pyrin pitämään sitä paikallaan ja koko ajan toi siimakontrolli, siima tiukalla tohon. Vähän niinku dropshottia heittäisi. Tyynellä kädellä tää olisi paljon helpompaa.
paljon helpompaa, mutta menee tää myötäseen tälleenkin. Ja ikinä ei tiedä, milloin se kala nappaa, ja nyt se nappas. Ja noin. Sieltä tuli ystävämme ahven. Ei mikään iso, mutta huiskapötkön saaliita. Elikkä sinne vaan heitto. Nyt heitin myötäseen, kun on helpompia, ja hiljalleen. Ja sitten kun se tuli, venne rupesi lähestyä, en tiedä näkeekö se sen varjon, niin sit se ampui kiinni. Kokeilkaa ihmeessä itekin. Kato! Rapu rallaa! Ei oo. Ei näitä tarvi haavita. Oho, oisko tää? Ei oo. Mä kokeilen koukata. Uip. No, hyvän päivän isoin. Ravulla. Siinä. Joo, vaihoin tota kolme kelausta, niin pompottelu uintiin. Niin, mä en muistanut sanoa. Joo, siinä on päivän isoin kuha. Ja mikä sieltä löytyykään? Daivan rapu. Katsotaan taas kohta. Speksejä uudelleen. Palataan kohta. Katsotaan vähän, minkä kokoinen. Väittäisin, että olisi päivän pisin. 4,9 on mulla. Voi olla tota... Onhan se yli 50. Joku 5,2. Onko, katsotaan. On. Himpun yli 50. Hoikka on, mutta taitaa olla kutenut jo ja nälissä otti kiinni. Kyllä. Kiitoksia ahdille. Komia kala. Onko iso? Erjekoukku kestä. Elä irtoa erjekoukku. Paro keulakonetta himpun. On. Siinä on, kato. Yes. Se pääsi tuota haavis. Se ei ollut kyllä hyvinkin. Ei ollut, mutta vähän sanoin, että kestä eriekoukku. Jumalauta, eriekoukku pysyy ehjänä. Elikkä Vestiinin kauhea tuuli. Vestiinin rapu eriekoukulla. Ja minkälaisella uitolla? Ihan hitaalla kelauitolla. Kelauitolla, ei hyppytele. Hyppytelin niin nopealla kelauitolla, mutta okay. Yksi pyöräytys. Joo, yksi pyöräytys ja muutama nypytys. Niin. No niin. Aikamoista. Varmaan tarvii. Katsotaan, ei se millille ole, mutta katsotaan toi vitto. Mä käyn istua tähän laidalle. 63. No, 63. Ja sitten vaan hienot pönöt ja nopeaa pönö. 63. Vestiini. On se onnellinen saamamies. Hyvä. Otan valon.
Sinne meni. Kyllä lähti aika liukkaasti. Kyllä, se jäi henkiin hienosti. Kyllä jää. Haavi. Nyt otan haavia. Tulee jo. Tulee. Karkuu vielä. Noniin, ota. Otan. Oi. Jumala, setter paikilla. Noni. Ja pompottelin tossa pohjassa. Hieno. Vitsi, kun oli nopea tapahtuma. No. Mä vedän tämmösen nopeen spiikin tässä. Vedä vaan. Elikkä kuha, Seppo sai kuhan. Ja Jetmanin chatterpaikki. Kato, se on keltainen sivusta ja vihreä alhaalla. Tää onkin outo. Onpa hyvä. Ruskea päältä. En tiedä mikä väri. Vaikea sanoa. Eriä pää. 10 rammaa ja tuliko millälaisella uinnilla? Veneen alta. Jäin pompottelemaan kelauksen jälkeen veneen alla sitä. Ja välillä pysäytin sen ja taas pompottelin. Ja pikkusen keläsin ylöspäin ja laskin kerran takas alas. Ja pyöräytin kelaan ja se iski kiinni. Samantien kiinni. Erittäin hyvä keino. Ja kannattaa aina malttaa ja yrittää sillä tavalla houkutella iskemään näitä kuhia, koska ne seuraa monesti siihen veneen alle. No niin. Taas tuli hyvä onnistuminen tällä konstilla ja setter paikki uutuu, siti toimi. Hyvä. Ahdille kiitos. No niin! Ottihan sen rapujikin. Tuulihan se Rapalan ravullakin. Tuuli. On crashit ihan toimiva, niin. No, rapura. Turhaa mainostaa hyvänä jikinä, mutta se olikin hyvä. Otetaan tohon ja... Kato, kun on helppo tapa saada kaikki sotkuun. Sieltä se tuli. Alamittainen. Mutta kumminkin. Se on ampunut vähän ohi. Mutta ei se mitään. Emme siitä synkisty. Elikkä Rapalan Crash-City-sarjan oranssivatsanen vihreäselkänä. Pomputteli ja hiljalleen kelaili ja ihan veneen vieressä sitten päätti ottaa. Nopea pönö ja se on varmasti alamittainen, niin ei me tällaisia ei oteta muuta kuin kiitoksia Ahdille ja kiitoksia Rapalalle. Se oli sellainen päivä, tai päivähän eihän kello on vissiin kuin 2 tai jotain, mutta kolme, mutta meille riittää kyllä. Ja mä kerron ekaksi millä meikäläin onnistu, ja sitten Seppo kertoo millä onnistu. Elikkä, no mulla oli hyvänä Daivan Minnow. Ja olis tää 3.2. Oh. 3.2 tuumaa. Tommosella 8-7 päällä vissiin, joo. Se oli hyvä. Sain kuhan. Sitten oli Daivan kans 3.2 Minnow erje päällä. Oikein hyvä. Ja sitten oli tuo yllätys Daiva pyöreällä päällä.
Tää oli muistaakseni Motor Oil väri 3.2. Sitten ei ollut kellua, mutta viime videollakin näytettiin, miten se ui, niin tää Grassitin Rapalan rapuni. Tälläkin hytkytin uinilla, niin tuli kuha. Oikeastaan ainoat daivat, mitä mulla oli, niin millä ei tullut, niin oli tämmönen vähän niin kuin ennen vanha oli toukkajiikin, tällä pötkö, missä on sirppipyrstö. Tähän tuli yksi tönäsy. Ja sitten tämä Motor Oil, niin tätä sai heittää. Kukaan ei huolinut. Ja sitten jos jotain kiinnostaa, niin toi vapana oli Saksan, eli Ruodon maahan tuoma vapa. 7.3 jalkaa, 10.30. Erittäin hyvä kuhavapa. Oikein hyvä. Ja sitten Seppo sanoo, millä se sai. No niin, tänään tuli tuota kaloja harvakseltaan sieltä sun täältä, mutta kyllähän se niinku ykkösikinä oli daivan paitjunkia 3.2 tuumaa ja väri oli ylivoimaisesti minulla valkoinen, mutta kaiken maailman eri päillä sain, että nedipäällä sain, eriepäällä sain, daivan omalla päällä sain, mutta tosin suurimman osan minä karkuutin, kun heittelin näillä syystä, että mulla oli vähän löysempi vapa käytössä silloin aamulla. Vestien 7-21 grammaa, niin vähän liian notkea kärki oli, että olisi saanut kunnolla tartutettua. Mutta hyviä tällejä tuli ja olivat kyllä erittäin kiinnostuneita tuosta jikistä taas kerran. Sitten tuli Kopsterilla, Savatskeerin Kopsterilla, 7,5 senttisellä sain kalan. Sitten sain Setterpaikilla Zetmannin 10-senttisellä tuolla eriepäällä. Ja yllätys, yllätys, Westinin ravulla eriepäällä 10-grammanen. Oli loistavia jikejä. Joo, kyllä. Joo. Tällä tuli se isoin, päivän isoin 6.3. Ja Ville unohti äsken sanoa omasta listasta mainita tämän daivan pienen ravun Wash Oil -värillä, niin oliko se toka heitto, niin tuli nätti kuha. Erittäin toimiva. Oli taas kerran. Nyt kun päivä heiteltiin ja testailtiin, niin huomattiin semmonen ei kyllä hyvä homma, että toi mikähän Eagle Eye eriepää, niin aika pehmonen on toi koukku, että ehkä ahvenen kalastuksessa menee, mutta kuhan kalastuksessa, kun vastavedot on kovia ja kalat on isoja ja virkeitä, niin meinaa taipuu toi koukku. Ei ole vahva suositus sille. Harmi vaan. Et jos ostatte, niin älkää, minä voisin sanoa omasta henkilökohtaisen mielipideen, että älkää sitä eriepäätä ostako, ostakaa joku muu pää. No niin, ja vielä tuo vapamena sunottua, millä minä kalastin tänään sitten loppupäivän kuhia, niin on Sportexin Absoluutti. 10-30 rammaset, 10-30 grammaa, 210 senttiä pitkä. Erittäin hyvä kuhakeppi ollut. Tämä on ollut minulla jo monta vuotta käytössä, enkä kyllä luovu tästä ikinä tästä vavasta. Kuhastushommissa ihan ykkönen ollut. Ja kelanahan mulla on tässä sitten Shimano Stella. Huolsin talvella, laitoin uudet öljyt ja rasvat ja ynnä muuta, niin kyllä on taas kuin uusi ja pelittää. Ja on niin herkkä kelata ja jarrussa löytyy voimaa, että tää on Stella 3-tonninen. Ja vaihoin uuden siiman tänä talvena tähän. Uutuus siima tuli markkinoille Daivan J-Pride X8 Expedition. Erittäin liukas
silikoonipinnot tässä siimassa, niin aivan äänetön siima ja lentää hyvin ja toimii kyllä tosi hyvin. Että olen yllättynyt, kuinka hiljainen voi siima olla. Ja herkkä heittää kyllä, että nyt on hyvä setti kaverilla kyllä tälle kaudelle taas, että pärjäälee hyvin. Mutta suosittelen tuota siimaa kyllä, jos siimahankinta on edessä. Ei ole huono ostos. Tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti tämä kakkososa antoi uskoa jollekin näistä kelluveista. Itse on ainakin noista daivoista aika yllättynyt, ja tuo valkoinen daiva 3,2 tuumainen peitjunkien on se kyllä kova täällä sameisvesissä, pakko tunnustaa, että jos itse valitsisin yhden, niin se on kyllä ykkönen. Heitä jotain kommenttia, ootko kalastanut kelluvilla, ootko saanut peukku, jos tykkäsit, alapeukku, jos et tykkää. Muista kommentoida, muista tilata kanava. Ensi kertaa. Se on moro.